Kameli juo kerralla 140 litraa ja näillä Itä-Afrikan aavikoilla se on tarpeen. Juhdat kuljettavat selässään keltaisia vesikanistereita, jotka ovat kultaa kalliimpia äärimmäisessä kuivuudessa eläville ihmisille ja heidän elämänlangalleen karjalle. 5 vuotta jatkuva kuivuus on ajanut näitä laajoja savanneja ja aavikoita ainoina ihmisinä asuvat paimentolaiset todella ahtaalle. Vesi on 260 metriä syvässä ja tällä erittäin harvinaisella vesikeitaalla vain yksi ainoa vesipumppu on toiminnassa. 100 kilometrin säteellä ainoa vedenottopaikkaa käyttää yli 20 000 ihmistä. Karjamäärätkin ovat kasvaneet ja toinen toistaan levottomampien naapurimaiden rajojen yli vaeltavat paimentolaiset ovat ajautuneet kahnauksissaan verenvuodatukseen asti. Markii ay nagu yaraadaan iyay keenaan dhibaato xoogaa maartay iskhilaaf ma garanaysaa oo yani marka ayadan waan xallinaa maartay wax la dhaafo ma sii jiraan sida anaga xeeraaj aan isku maamulno baan durbaba ku soo celinaa laakiin haddii mar ay wixii fiican yihiin oo xoogaa maartay nin walba biyo la helo ama baadkiba la helo ama abaar ayna jirin waxba iskhilaaf oo imaanaya. Dertulaisten varallisuuden ydin porattiin 8 vuotta sitten. Aloitteen kaivosta tekivät paimentolaiset itse ja he keräävät vedenkäyttäjiltä maksun. Vaikka vesikassasta on aiemmin pimitetty varoja, toimii kaivonhuolto nyt omillaan ja järjestöhankkeen takana ainoastaan valvoo käytäntöä. Siinä on saatu aikaiseksi se, että se väestö kokee, että tämä on heidän hanke. Se ei ole jotain ulkoa tullutta vaikutusta ja apua. Nämä perimätiedosta taitonsa ammentavat lapsenpäästä ja rouvat ilmoittavat sanoutuvansa irti tyttöjen silpomisesta. Heidän käsinsä on kuollut satoja heidän itsensä ympäri leikkaamien naisten lapsia. Sen lisäksi vaikutusvaltaiset uskonnolliset johtajat uhkaavat periä heiltä 75 kamelia, jos he jäävät silpomisesta kiinni. Hadda diintii yaa badatay waxaan u daynay inay dhibaato dad iyo anagii akhriskeedii akhriskeedii aragnay anagana waa aragnay dhibaatada dadka iyo sidii ay wax tahay anagana dhibaato ay nagu tahayba dhib ay waxay nagu noqotay anagana inay sharci gudub ay tahay gudmadi. Kenian syvästi islaminuskoisessa eristyneessä koillisprovinssissa hengenmiehet ovat välttämätön muutoksen väline. Yksi maan vaikutusvaltaisimmista uskonnollisista vaikuttajista sanoo, että ensimmäinen askel syvään juurtuneen silpomisperinteen lopettamiseksi on se, että ainoastaan klitoris leikataan. We don't stick to culture per se if it conflicts with the Quran or the authentic hadiths of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They use that as a way or a tool to hit at us and tell us, look, these guys are preaching something against all the traditions. Usually people have been doing the serious type of mutilation, but they have now come down to a more lesser one called in Islam Sunnah, and still we would like to have that one phased out in the long run. Tyttöjen tilanne on synkkä täällä Keniassa laajalla Garissan alueella. Yli 90% tytöistä niin sanotusti ympäri leikataan. Sukupuolielinten silpomista kodeistaan on tähän keskukseen painut satoja lapsia. Yes, I ran away because society are neglecting me. Society are neglecting me when they are telling me you are not circumcised. They were telling me even you are not a member of this community. Even I could not urinate, or my menstruation period could not pass through. Annagana waa daynayba waa bandaynay in la daay sanadkay baabi doontana annaga ma garanayn. Nairobi on syöksynyt Afrikan vaarallisimpien kaupunkien surulliseen kärkikahinaan. Kibera on suurin Nairobin 200 slummista, joissa elämä on jokapäiväistä painajaista. Ihmisten ansioista puolet menee kiberalaiseen tapaan hämärämiehille hökkeleiden kiskurivuokraan, ehkäisy on harvinaista ja taudit vievät lapsilta vanhemmat. Medina hoitaa 4 lasta, hänen miehensä kuoli keltakuumeeseen. Kama una mali, shida yako ni mingi. Naona? Shida yako ni mingi kama una mali. Sasa saa zingine hapo nyumba ni nyumba ya kukomboa. My wife was died. I leave me
anyways 80 children. Yeah. What did she die of? And he's made operation after getting children. Elämä on kovaa täällä Kiberassa, Itä-Afrikan suurimmassa slummissa. Tämä arviolta 1 miljoonan ihmisen kotipaikka jatkuu 10 kilometriä tuohon suuntaan ja 10 kilometriä tuohon suuntaan ja laajenee 30 000 ihmisen vuosivauhdilla eikä loppua näy. Nairobi ei ole ainoa paikka, jossa kaupunkisuunnittelu on surkeasti epäonnistunut. Nykyisellään slummiutuminen kiihtyy ja 2030-luvulla yli 1/3 maailman ihmisistä asuu tällaisissa slummiloukoissa, nyt heitä on 1 miljardi. Kiberassa suurin osa ihmisistä riutuu koko ajan malariassa ja kansainväliset järjestöt auttavat slummilaisia itseään paikkaamaan elinympäristöään, koska valtio ei siihen pysty. The rate is so high. Most of the Kibera people, if you go to Kenyatta Hospital, you'll find that about 3/4 are coming from the slum areas of Kibera because of the moisture. Avoviemäreiden ulosteessa muhivat syöpäläiset, lavantauti ja punatauti. Ensi kuussa Kiberan slummin sademäärä 3-kertaistuu ja saasta tulvii vielä korkeammalle ihmiskoteihin. Now I said to me, talk, give the ride. Give the ride. Don't go baran zengine dry high. Took it fry, walk them sis, come a yai, walk the rock by. Oh my. Now I said to me, talk, give the ride. Give the ride. Don't go baran zengine dry high. Took it fry, walk them sis, come a yai, walk the rock by. Oh my. Come together, we can do this together. Take your time, we're staying here forever. Wanna Mr. Lenny, Mr. Googs, Baby, now my best, full of chili, get the ride. waayarin iyo musbaara ku haajiste 6 waayaraan ku samaystay gitarka aniga kaliya samaystay wax ii sameey mala waayara iyo musbaara iyo baawtaan ku hagaajiya markaas aan ku gargaraaca magaalada iyo meelaha ciyaaraha iyo shoog aan ku heesa tan baan hadda iska haystaa wax kale aan garaacanay ma haystay markii jirta magaalada wax shaqo aan ku garaacnaa heesaha waxaan ku tutumana tan aan ku garaaca heesaha tan saas oo gargaraacana heesaha ku tutuma kuwa cod ku haya af Soomaali af Booran iyo af Axmaari af Kusahil iyo af Hindi baan ku heesaa. Muhammed on tavallinen teinipoika Afrikan mantereelta Keniasta. Muhammedin isä ja äiti ovat kuolleet ja hän nukkuu yönsä koulun aulassa, sillä vahtimestari on hänen ystävänsä. Koulua Muhammed ei ole käynyt elämässään päivääkään, mutta hän osaa laulaa 5 kielellä ja sillä hän elättää itsensä. Laulut hän sepittää itse tai oppii ne vanhemmilta soittajilta. Television videokanavia, radion musiikkiohjelmia, poplehtiä tai internettiä ei Muhammedilla ole mahdollisuutta käyttää inspiraationaan. Kenia on kaukana Suomesta ja yhtä kaukana on sen media eurooppalaisista tiedotusvälineistä. Varsinkin pääkaupunki Nairobin ulkopuolella, laajoilla savanneilla ja autiomaissa tiedonvälitys perustuu ihmisten välittömään kanssakäymiseen, ei televisioon tai lehtiin. Koillinen Kenia ja sen suurinta kaupunkia Garissaa ympäröivät alueet ovat eristyneitä, mutta alueen paikalliset päättäjät eivät pidä sitä asiana, jota pitäisi muuttaa. They have got no access to television, they have got no access to all these other media outlets. The songs they just get from generation to generation. Yes, just transmitted from generation to generation. They don't learn it from any other place. This is culture, they are maintaining their culture. And it is not interfered with let me say with the external forces are not impacting negatively on it. It is still a very pure culture. Yeah, that is what they are following. Puhtaan kulttuurin kääntöpuoli on tietämättömyys ja eristäytyminen.
Siitä seuraa, etteivät usein muutkaan asiat ja viestit kuin nuorisokulttuuri tai muoti-ilmiöt tavoita lapsia tai aikuisiakaan. Kenian syrjäseudut ovat hyvin levotonta, kuivaa ja köyhää aluetta. Suurin osa kenialaisista elää alle köyhyysrajan ja kuluttaa alle euron päivässä. Heikko koulutus ja perustiedottomuus terveysasioista näkyvät päivittäin Garissan seudun ainoassa kunnollisessa sairaalassa. Socioeconomic status in this region is very poor. You find that they have the highest illiteracy levels, and that is directly related to health. They have very high illiteracy levels, very poor socioeconomic status, and all these contribute towards poor health. And these are some of the factors that contribute towards high mortality. Recently, we had a mother who came to us, her 9th pregnancy, and had no living child. Apparently, she got somebody who advised her to come to the hospital, and the first visit she came, she was 8 months gestation. Her blood pressure was very high. And immediately she was seen, she was prepared, she went to theater and she walked home with the only living child. Garissan alueella lähemmäs joka 10. lapsi kuolee jo synnytyksessä. Äitejäkin kuolee paljon, sillä vain alle 10% naisista tulee synnyttämään sairaalaan. Osa heistä haluaa synnyttää perinteisellä tavalla kotona, osa taas joutuu mahdottomien etäisyyksien takia tyytymään vaatimattomiin ja hengenvaarallisiin oloihin. Monet kansainväliset järjestöt tekevät kaikkensa, jotta sana neuvolakäyntien tärkeydestä leviäisi perheisiin saakka. Kynnys tulla esimerkiksi tänne Garissan äitiysneuvolaan ja sen antamiin elintärkeisiin rokotuksiin tappavia tauteja vastaan on laskenut vähältä. Person-to-person communication is very efficient, and if we go to a center, for example, through the government departments we are implementing or through the CBOs we are implementing, then the message will be relayed to them at settled centers or water points, and from there on the message is disseminated to the rest of the people who are outside, who might have not managed to come to the water point or who have not stayed at the village centers. Then they will get the information through those systems. Kaikkien lasten ja nuorten kouluun saaminen on kansainvälisten auttajien ja Kenian itsensäkin päätavoite. Tässä koulussa monenlaisten heimotaustojen takia eri äidinkieliä puhuville lapsille aakkosia opetetaan englannin kautta mieleenpainuvalla tavalla. A on muslimilapsille luonnostaan niin kuin Allah, mutta J onkin sitten niin kuin jihad eli pyhä sota. Keniassa nuoret tekevät säännöllisesti paljon töitä kotonaan, usein kodin ulkopuolellakin. He keräävät polttopuita, kantavat vesisammioita pitkiä matkoja, tekevät ruokaa ja pyykkäävät. Tärkein elinkeino on karjanpito ja lapset ovat myös kelpopaimenia. Kaikille vanhemmille ei ole itsestään selvää, miksi heidän lapsiensa tulisi mennä opintielle, koska he ovat itsekin selviytyneet ilman kouluja. Tämä opettaja tekee työtään ilman palkkaa, sillä Kenian hallitus ei ole pystynyt järjestämään moniin paikkoihin läheskään riittävästi opettajia. Keniassa ei ole harvinaista, että yksi henkilö opettaa luokkaa, jolla on 120 oppilasta. I have 2 classes. One is for the adult elders. That's a night class, and the non-formal class. This is children who have not gone to school and who are under from 10 years to 18, who have not gone to school. Lasten ja nuorten oikeus omiin päätöksiin ja omaan ruumiisensa on sanoma, jonka välittämisessä on Keniassa töitä vielä vuosikymmeniksi. Tyttöjen asema on syntymästä lähtien hyvin epätasa-arvoinen. 90 tyttölapsesta koillisessa Keniassa niin sanotusti ympäri leikataan. Tosiasiassa se tarkoittaa sukupuolielinten silpomista. Siinä yksi tai yleensä useampi osa sukupuolielimistä leikataan pois. Perinne on elänyt yli 2000 vuotta eikä syvälle ihmisten tajuntaan juurtuneen oikeana pidetyn tavan kyseenalaistaminen ja asenteiden muuttaminen ole helppoa.
Ensimmäinen askel on ollut tiedonvälitys siitä, kuinka leikata tyttöjä ilman, että tyttö kuolee verenhukkaan, verenmyrkytykseen tai saa tuhoisia tulehduksia. Nämä tytöt ovat selvinneet silpomisesta hengissä. Osa heistä on onnistunut pakenemaan perheestään ennen leikkaamista. Heidän osansa on raskas, sillä tämän harvinaisen turvakodin lapset taistelevat joka päivä erilaisuutensa puolesta. Jollakin heistä on parantumattomia vammoja. I've heard it about the problems of FGM. To me it is bad because I've heard sad news about FGM and so many girls are dying just because of FGM. Some have already been circumcised and others are not. I could not urinate or my menstruation period could not pass through. So to me it is bad, and also I want other girls who are not circumcised to say no to FGM. Keskuksen tytöt elävät niukasti. He nukkuvat kerrossängyissä isoissa huoneissa. Tänään on ruokana papupataa niin kuin eilenkin. Monet heistä ovat orpoja ja ne, joiden vanhemmat elävät, eivät uskalla käydä kotonaan, ettei kävisi kuten parille tytöistä. Kotireissulla heidät oli silvottu vasten tahtoaan. Keskuksen ulkopuolella liikkuminen on muutenkin kova paikka. The friends usually visit us. We also go school for high schools. We join to other friends. Even though most of our friends, they usually neglect us because some of the girls in the center, we are not circumcised. Then the community believe that if you are not circumcised or you have not undergone that, they considered you as an outcast or a person who is unclean. So they usually abuse us. They say that this one they are not circumcised, nobody will going to marry you. What? They usually say that. Keskuksen perustaneet naiset ovat lyöneet päätään seinään vuosia. He kertovat olevansa yhteisössä täydellisiä outoja lintuja, joutuneensa väkivallan uhreiksi ja tulleensa tuomituiksi paikallisen kulttuurin rienaajiksi. Tyttöjen oikeuksien eteen he joutuvat kiertämään ovelta ovelle ja torilta torille. Se on heille ainoa tapa välittää sanomaansa. We come from a male-dominated community which discriminates against the girl child from childhood up to when they grow up, and the girl child is exposed to a lot of violence, a lot of discrimination, and they are not treated like human beings. They are treated like objects to be used by men, and we are trying to help the girl child to free them from these bonds of discrimination and poverty so that they can participate in decision making, in development, in political and social and economic issues within the community, so that they can stand up for their rights and say that we are here to be counted as girls and we have a right to make decisions for ourselves, because always it is the man who makes the decision on behalf of the women or the girls. If a girl is supposed to be circumcised, it's about pleasing man, because the man is the one who wants this girl to be circumcised for his own selfish desires. And basically getting the information out there is very difficult, as we have just told you that this has been a closed region, and you know that the world is a global village today, but here is a region that is very closed. You cannot just touch a button and reach anywhere. We do not have access to internet, we do not have access to radios or televisions and what have you. So getting our issues out there, sensitizing the community out there, it becomes very difficult. We cannot pass over our information beyond where we are. Tune to BBC, CNN for more updates. Orphans by bandits, explosion and bombs. Quality education from bottom. The few correspondence people for the media here are so corrupt that they're too expensive for us to engage with them. They need a lot of money if they want to cover one story you are doing. Kenialaisia tiedotusvälineitä on usein syytetty korruptoitumisesta ja median perusarvojen, kuten tasapuolisuuden, oikeudenmukaisuuden ja oman edun tavoittelemattomuuden unohtamisesta. Garissan keskustan tuntumassa nousee lähetystorni, jollaista ei ole seudulla koskaan nähty.
Maston juurella toimivalla, erittäin harvinaisella paikallisella radiokanavalla ei oteta turvakodin naisten tuomiota vastaan. Uranuurtajilla on ollut käynnissä radiolähetys vasta joitakin päiviä. Erikoislaatuinen radioasema on ottanut lähetykseensä erikoislaatuisen vieraan. This is the dawn of a new beginning. You're tuned on to 97.0 Star FM, the station that spices your life and says more about who you are. Indeed, my guest today is, of course, I will have to introduce him in person. Hey, guy. All right, Jumbo, hello. Okay, he's part of, actually, he's a singer of the 69 band, one of the leading bands in the UK, rock bands. You're talking actually, about... Actually, we are Finnish rock band. Oh, 69 Eyes from Helsinki, Finland. Finland, yes, indeed. It is a pleasure to have you in our studios today. Welcome aboard. Yeah, thanks a lot. And of course, welcome aboard one of the leading radio stations that will actually rock your world as well. Yeah. UNICEF Goodwill Ambassador, and our band in Finland and in Europe has a lot of fans, a lot of young people who listen to our music. So UNICEF has chosen me as Goodwill Ambassador because as I come to Kenya, to Garissa, I see how the young people are doing here, how the kids are doing here. If there's some problems, UNICEF of course tries to help. And I bring the message here as an ambassador about Finland and how the things are there, but I also bring back another message from Kenya, from Garissa, how the things are here. And people who like the 69 Eyes are really interested in the situation in here and they want to help. Hyvän tahdon lähettiläiden kaltaiset valopilkut ovat avustusjärjestöjen yksi tapa kiinnittää hyvin toimeentulevien maiden ihmisten huomiota kaukaisilta tuntuvien kehitysmaiden vakaviin ongelmiin. Vakavien ongelmien sydänmailla Keniassa kaupallisella pohjalla toimiva radio vakuuttaa muuttavansa paikallista mediamaisemaa. Nuoret miehet sanovat nyt antamansa äänen niille, joilla sitä ei ole ollut. Rahalla saa tosin tässä tapauksessa ostaa vakavalle asialle lisääkin ohjelmatilaa. The empowerment of women, the eradication of FGM, it's known as FGM, female genital mutilation. Actually it is barbaric and the way it's done is barbaric. And Islam, as they say, completely does not advocate for the way it's done. Our focus will be bringing out a program that will address the real issues of female genital mutilation, telling the mamas and the mothers at home that do not circumcise your daughters. And if you do it this way or that way, we will bring in experts to tell them in the local language, in the language they understand best, in the languages they understand, to highlight these issues, bringing continued programs and raising awareness on this. So it's our focus. And that's why I'm saying it's the social responsibility we have as much as we are a commercial station. And again, we appeal to organizations that are focusing on this to sponsor programs and buy airtime maybe, so that the communities here can benefit. So this is the focus we have. Once you're circumcised, I mean, there's so many things she's missing out, could be. So we'll get the experiences as well. They tell us exactly how they feel, FGM is, what are the side effects. It could also have some good effects on them. So it is, I think, education and telling people exactly what the impact will be, the aftermath of all those things. Kenian hallitus panee ympärileikkauksen kitkemisessä toivonsa maan koilliskolkan todellisiin kaapinpaikan määrääjiin, uskonnollisiin johtajiin.
Täällä muuta maata huomattavasti korkeammat tyttöjen silpomismäärät ovat kietoutuneet korkeampaan islamin uskon tunnustajien määrään. Uskoon on jossain vaiheessa alettu sotkea näkemys siitä, että tyttöjä pitäisi käsitellä veitsellä. Pääkaupunki Nairobin hallintopalatseista savanneille lähetetyt ohjeistukset ympärileikkaamisen laittomuudesta ovat aina purreet täällä heikosti. Majority of the people in this area are Muslims. And generally the communities in this area are receptive to what the religious organization, the religious leaders will tell them. The fortunate bit about FGM is that the Islamic faith does not advocate for FGM. It's against FGM. Therefore, if we can use the religious and spiritual leaders, we will have very, very strong effect on the communities in this area. Kirjanoppineet näyttävät lähteneen liikkeelle oma-aloitteisesti. Yksi Kenian vaikutusvaltaisimmista uskonnollisista toimijoista sanoo oman sunnilaisen imaamikuntansa puhuvan työtunteja laskematta silpomista vastaan suoraan ihmisten kanssa. Vaikka ihmiset islamin silpomisen vastaisuudesta jostain harvasta tiedotusvälineestä kuulisivatkin, sheikki tietää jo eri kansanosien puhumien eri kielien olevan este viestin välittymiselle. Mass media is very low here. It's only now we are seeing an FM station which is opening here. We don't have the TV stations here. Many few people have TVs, and few people also. Many people don't speak even the Swahili language or English, which is the communication medium. So visibility is very heavy. And I am trying my best with my colleagues to do something to pitch in whatever we can. But really, our responsibility is very great, and we are feeling it. And sometimes one overworks, without even payment. You work, you go here and there, you talk here and there, and we don't even consider being paid for that. So this is part of the job. Nämä työnsä itse oppineet naiset ovat niitä, jotka ovat itse verisen ympärileikkaustyön tehneet. Heidän käsinsä on kuollut satoja naisia ja synnytysten yhteydessä heidän lapsiaankin, sillä runneltu synnytyskanava on usein liian ahdas. Aivovauriot ja hapenpuute ovat vastasyntyneillä yleisiä. Haddana diintii badatay waxaa la yiri iska badaay waxba waxa gudini yaa u daynada hadda diintii yaa badatay waxaan u daynay inay dhibaato dad iyo anagii akhriskeedii akhriskeedii aragnay anagana waa aragnay dhibaatada dadka iyo sidii ay wax tahay anagana dhibaato ay nagu tahayba waxay nagu noqotay anagana inay sharci gudub ay tahay gudmadi waa 70 shankii waaye sharciga sidii uu taagan yahay laakiin waxa hadda ninkii lagu arko kolkaan dawladda waa la xiraabay wal soo sheegi waa la xiraabay ilaa sharciga sidii waaye si kale ma jirto. Nämä naiset ovat kuitenkin poikkeuksia, sillä suurin osa tytöistä silvotaan alueella edelleen. Avaintavan lopettamiseksi on kehitysyhteistyöammattilaisen mukaan siinä, että tytöt ja heidän äitinsä nousevat aktiiviseen vastarintaan. Vaikka mediatarjonta ja valistus olisi kuinka ylitsepursuvaa, ei sillä ole mitään merkitystä, jos vastaanottajalla ei ole halua ottaa viestiä vastaan. Se vaatii sitten vielä näiden uskonnollisten johtajien lisäksi enemmänkin sitä, että me saadaan voimakkaita äitejä, naisia, jotka ottaa sen päätöksen käsiinsä. Me tehdään yhteistyötä uskonnollisten johtajien kanssa, mutta ne täytyy saada ne äidit ja naiset tähän liikkeeseen voimakkaasti mukaan ja vastustamaan ja sanomaan, että ei hyväksytä.